Väki vähenee. Kyllä mä näin Sami auto ainakin tehoja. Tiedätkö Nämähän on vekenyt. Ipe sanoo, että se ei ehkä velliska olla kuulla. Täällä on kanssa joo, mä olin ihan tommoinen vaihtoehtoista ostin. Niin joo. No Mare soitti mulle, että me päästiin tänään, niin kyllä tiistaina torstaina. Se on kyllä mä oon ite kirjoittanut tätä yhdessä. Yhdekin juoksemalla. Mä oon eri kerran veke. Elikö mitään kuka se pitää vielä Aidaan tässä särjää. Löyppäsi tosta ylikoille. Ei tosi mun eikä. Eikä avottavat tehtävää hoitaa tähän Ruotilaan. Se on varmaan napua. Ja perjantaina se vähän niinku tuli sit viimeistä pekittyä liikkeellä. Ei se nyt se oli viityisä peleetti, mutta mä olin rapulakin nyt. Mä oon turhata, että ei ollut kaksi. Ei kolmas hyvä. Nyt miehet teki jalkapalloja. T17. Kaveri teki muutama hyvä. Ne hartettiin kyllä pois, niin joo joo. Tosi se on ihan sama nuo niitä aikoja. Joo. Kelle? Ettei se vakavella. Jee. Lebe on vieläkin selviä. Lebe painaa. Se monessa aika on juttu, että 4-3 välillä, mutta se oli tulossa joku ML. Kosovo Joonas sanoi, että se tulisi, niin Sitten oli ihan hyvä käydä tuuraamassa sitä tuomarointihommissa. Jo perjantai kyllä vähän lämmitteli, mä arvasin, että se lähtee nopeasti ja haluan mennä. Ei mua kyllä kiinnostanut pätkän vertaa P-filmiä 3 kiloria liputus, mutta se nyt oli siinä Puotilassa, niin se nyt on ihan sama kuin täällä. Pari viikkoa ollut tollainen. Parikymppiä Killille kilahtaa, mutta ihan turha niin kuin tällainen pelissä. Kyllähän käy. Joo, kyllä tosi meille ratkesi. Mulla ei lähty helpommin. Suoraan duunissa vielä niin pistää. En tiedä oliko järkeä. Parasta. Hän otti vähän kolea juo. Kiinnitetään vähän tonne. Just. Hyvä on se. Tässä sekin pitkästään reilaa. Joo. Ootko käynyt noissa tai ollut noissa viimeisissä matsissa? Pomolta. Mites ne on mennyt? Vähän on jotenkin semmoista menestyksen rapulaa, jos voi sanoa. Tai semmoiset tuntuu, en mä tiedä siis. En. Nyt on aika parantaa. Ja just
puhuttiin sitä, että sulla oli kulma. Mä itse sanoin, että jos mulla on käsilasari. Joo, mutta ei sä voi tehdä niin, että niin heitetään. Jos olisi tarvii päijiä siihen, on parempi silloin kerran. Ei tiedä vielä Vai se autolle ihan oikeesti. Ei siinä ole mitään. Mut se on My husband is so strong. Mom. More baby, more. Voi niin pieni kiinni. Se on alkoa, kun vanha pitäis ottaa. Mitä juu? Tässä. Aika rankka viikonloppu. Tehtiin remonttia. 13 tuntia. Remontti kaljaa. Eipä tarvinnut töitä ajaa. Mitä sä oot tuota remonttia? Ajamaan käydä. Maalaamista ja tommoista. Manskulla mut siinä töölö sulle. Okei. Joo. Mä oon ihan sanomassa. Ei se oikein joku pikseli. Viime vuonna pelasin, mutta... Okei, no siellä on sairaaloita tosi paljon. Joo, kyllä mä tiedän sen. Ortopediliike. Joo. Siitä kaksi taloa kauemmas meillä samalla puolella. Se on uhket lukki. Tällainen sama tyyli, kun toi edes tuli Se on ihan perseen käsiä. Joo, ja mulla oli akkuporakone ja betoniseinä ja kylmäterä. Just semmonen paskapora. Sillä on runttaa vittu nojaamaan semmonen 5 minuuttia putki. No olisin voinut laittaa. 10 kertaa aina lataa väliin. Sit kun ois kunnon semmonen hirkki. Se helpoa, kun saa rinnalla. Vaikea laittaa jalan.